Terve! Täällä pelaamassa Helari pelaa ensimmäistä videoa Minecraftista osa 1. Tämä on vain tällaista ja tää on tällainen ensimmäinen video tällaista vaan. Haluan kokeilla, jos tulee yhtään mitään näistä videon tekemistä. Helari pelaa on tämän ihan tarkoituksenikin tässä tämän äänen vuoksi. Semmoinen tili nimeltänsä on juuri tarkoituksella sen niminen, koska ääni on tällainen vielä, kun ei ole vielä äänen murros tullut. Joten on tällainen ensimmäinen osa. Ja tommonen hyvä nimi. Ja texture pack, Joxer pack, seed on tämä. Tuosta alanarkassa näkyy. Yritän jos jotain pitää jotenkin vaihtaa tätä äänen laatua tai jotain. Kertokaa tietysti kommentteihin. Ja yritän muokata tai ostaa jotain uutta mikrofonia tai jotain. Mulla on nyt mikrofonia päällä kyllä. Mutta mikrofoni ei ole yhtään, siinä kulutakin paskaa ääntä, joten kokeilen noin nyt vain tällaista ihan normia ilman mikkiä. Windows Sound jotain juttua, haluan vain kokeilla. Ja en ole mikään 9-8V Jonne, 10-vuotias. Ei ole pitänyt vielä kertoa tällaisen aluksi, joten siinäpä se meni. FPS pitäisi olla aina jotain 50, jos ei rupea lakittamaan tai jotain ohjelmia käynnissä, niin kuin huomaatte, Traps, Skype, Spotify, Windows Live Messenger, niin se FPS on se huonontaa FPS, FPS ei FPS, FPS. Niin. Mitäköhän tässä vielä puhuis? Että minä en halua mitään kommentteja, enkä vastaa sellaisiin, enkä suutu sellaisesta. Haluan vain nähdä, että jotkut tykkäävät videoista, että voin vaikka tehdä niitä lisää. Ainakin 15 tykkääjää tähän videoon, niin teen kakkososan. Niin olisi ihan kiva saada sellaistakin tehtyä joskus. Tällainen halunnut aina kokeilla, enkä ole halunnut. Joskus minä olen kokeillut eikä mitään onnistunut, on pelkkää dislikeja. Ei ole onnistunut siis yhden videon kokeilin tehdä pelkkää dissaamista, ainakin 20 dissaajaa. Joten en ole tehnyt sit videoa noin viime vuosi sitten. Tai menisin 2 vuotta kokeilin. Nyt haluaisin kokeilla uudestaan. Anteeksi yskimisestä, on vähän yskiä. Mutta haluan, siis niin me jäätiinkään, niin haluaisin vielä kokeilla, että onnistuuko tällä kertaa paremmin, jos ääni on saatu vähän muuttua viimeksi ihan hiljasta Helarin äänestä vähän enemmän. Tämäkin on vielä Helaria. En tiedä, en osaa vielä puhua kunnolla, siis niin kuin äänen voimakkuutta säätää, siis niin kuin omaa niin kuin puhua niin kovasti. Saattaa, kun vaikka puhun jonkun kaverin kanssa, niin se kovasti. Kaikkea siis sellaista. En osaa selittää. Sanon muulle, että ensin kannattaa kokeilla ja katsoa se video, että miltä se ääni kuulostaa. Sitten vasta laittaa YouTubeen, että haluaa ruveta kokeilemaan sitä. Se pitää ensin kuunnella ja opetella käyttämään sitä, mitä kuvaakaan. Ääni kuin Bandicam, Raps, tämä Gamecam, Cam Studio, kaikkia tällaista videokuvausjuttuja, Xvid. Sillä voi vähän, sillä ei ole kaikkeenlaista, mutta silläkin voi vähän muokata. Se on semmoinen hyvä, laatu on aina 720p. Ja siinä voi suoraan YouTubeen, se on nopeampaa kuin laittaa YouTubeen sen jutun nopeampaa.
Siinä voi tehdä tällaista. Se on vähän niin, se saattaa olla niin hyvä kuin Windows Movie Player, mutta se saattaa olla parempikin. En tiedä. Ehkä parempikin. En osaa selittää sitä. Mutta nyt mennään ihan puhutaan Minecraftista ja tällaisesta ihan normiasioista. Kurkkua kipeä myös vähän. Äreältä kuulostaa ääni. Nyt lakittaa FPS 16, 14, 15. Toivottavasti se tulisi nyt 50, niin kuin yleensä silloin koiraa. Äkkiä kun hyvä paikka, minne voisi rakentaa talon. Ja sitten tämä huono puoli tässä, jos kuvaan, niin saattaa mennä itsestään pois päältä tilan vuoksi, koska minulla on niin huono tietokone ja tila on täyttynyt, koska olen todennut vaikka mitä tietokoneelleni ja poistanut niitä ja tiedostoja ja sillä on tapahtunut, niin en voi sille vastata sille yhtään mitään. Sitten jos minä ostin jossain välissä uuden koneen ja sitten siinä tulee uusi maailmakin ja kaikki, josta tulee mä tarpeeksi tykkääjäitä. Katsoja. Ja minä olen nuori. Ja tein. Minä olen nuori vain. Sillä ei mitään lahjaa. Mutta haluan vain katsoa, vois tukkia kukaan minun videoista. Niin olisi kiva, jos jotkut katsoisivat minun videoita, niin olisi ihan mukava juttu. Kaikkea sitä minä sanonkin. Jaa, nyt tuli hiljaiseksi. Nyt tuli oikeesti hiljaiseksi. Nyt ei ole mitään asiaa. Ei siis mitään asiaa, ei liity mitään. Ei tule mitään asiaa mieleen, mitä voisi lisää puhua. Kommentit jotakin ideoita jostakin puhumisesta vaikka, jos tästä videosta tulee hyvää, niin laittakaa vain, jakakaa videoita, tykätkää, tilatkaa. Ja kehtaako tämä spessu numero, milloin tulee spessu, kehtaisiko se sanoisi vielä, vaikka sanoo, että milloin se tulee. Emmi kyllä sitä sanoo näissä videoissa, kun ei ole tullut yhtään tilaajaa tai mitään. Niin en sano spessua, milloin tulee. Näin vain se on ja lupaan tehdä, jos tulee katsojia ja näitä, niin lupaan tehdä lisää ja eri peleistä. Laittakaa kommentteihin mitä pelejä tai voisin pelata ihan jotain pelejä. Minä ainakin nyt viittaa. Voidaan vaikka pelata Team Fortress tai jotakin pelejä, ihan jotain vaan. Jos haluatte, niin voi tehdä jostakin vaikka tutoriaaleja. Vaikka miten Optifine vaikka ja tutoriaaleja miten lukalle näitä pelejä. MP3, Amnesia, ilmaiseksi Minecraft tai jotain sellaista. Niin kyllä mä oon sellainen, joka osaa asentaa. Tästä videosta saattaa tulla vähän lyhyt, jos jakson tehdä tätä. Kello on nyt 20 vaille 10. En tiedä, teenkö minä tästä puolen tunnin videoa vai miten pitkään. Niin. Tässä saattaa kestää lataamisessa huomiseen maanantaihin tai kestää tiistaihin. Tänään on ollut 16. päivä. Saattaa latautua 17-18 päivä tai pitempään, jos netti on huonona. Toivottavasti tulee katsojia ja tykkäjiä. Nyt minä vaan täällä etin näitä paikkoja. Minä olisi vähän asua. Me ei löydy yhtään mitään hienoa paikkaa. Minun pitäisi olla kyllä ihan omaisen, eikä puhu mitenkään ihan niin kuin matkia ja muuta. Puhu ihan nyt normaasti. No niin, tästä tulee se, miten minä yleensä aina puhun kaikille kaverille ja tälleen. No niin, tälleenhan se menee.
Pitäisi vaan joku rakentaa talo tähän, vaikka ensimmäinen talo vaikka tähän tälleen. Ensin crafting table. Tää on Joxel Pack. Olen kyllä Excelin jokin fani. Pakko sanoa tähän alkuun, että olen. Ja sille minä en maha mitään, jos jotkut tykkää siitä. En mahda mitään. Nyt alkaa tulla yö, joten nopeasti joku pikkutalo tähän näin. Tän kokoinen talo. Vaikka tän kokoinen. Nopeasti vaan. Muokataan. Tästä vaikka tulee joku mainaustalo sitten. Josta menee isommaksi ja tälleen. Mitäköhän vielä puhuu? Ei oo puheenaihetta, mistä puhua kunnolla. Tai puheenaihetta pitäisi keksiä. Jotakin huumoria, mistä naurasitte. Pitää vaan keksiä jossain. Mitään huumoria. Mä olen Rauski kirurgina. Joo, en mirpe matkimaan mitään läjäpotikaan niitä juttuja. En ole mikään Rauski. No, mutta... No, mikä sille mahdollista? En ole mikään huumorin tajuinen. Hirmu mikä saa nauraa, mutta joissakin asioissa saan nauramaan jotkut. Joo. Tämän ja tämän jälkeen tää video. Jos on jotain vapuuksia tässä, niin sitten lopetan tähän näin. Rakennan vaan tän kahden, sitten lopetan. Ja teen seuraavan video heti kun jakson. Ja on tullut tarpeeksi näitä kattoja nimiä, että teen seuraavan videon. Toivottavasti niitä kattoja ei tule. Ja tää meni heti tällaiseksi. Vitsi. Nyt mulla tuntuu sille, että tää buggaa tässä. Arvaanko oikein? Jos tää buggaa, niin mie nauran. Joo hyvä, ei bugannut. Mun perus liikaa Slenderiä. Kaikki Slender siitä teleporttailee. Ja tähän se ensimmäinen video loppuikin. Morjesta vaan kaikille. Hyvää illan jatkoa.